No niin, se aika vuodesta olisi taas, kun lähdetään sorsapassiin. Lähdetään katsoa pelipaikoille, että mitä siellä tapahtuu. Perinteiset sorsajoukot saapuvat näköjään. Oma porukka on vielä vähän se lähtökuopissa, että tässä on muutama sorsa on lennellyt tässä ja mä lähdin nyt verittelemään noita kyttäysvälineitä, että ne on valmiina ennen kuin aloituslaukaukset tulee. Että tuossa eessä näkyy tommonen saari, siellä vastapuolella näkyy kanssa tota veneitä sun muita, niin siinä on semmonen oikein kunno sorsalaheke oikein, että sieltä kun alkaa lähtölaukaa, niin niitä lentelee sitten mitin sattuu tässä jatkuvalla syötöllä sitten. Ja mä kävin eilen illalla kuvat pistämässä jo tänne järvelle valmiiksi, että ei tarvii tänään ruveta, että niitä rassaamaan. Että toivottavasti tässä edes yhden sorsapaistin saisi tänäkin päivänä ja tänäkin vuonna, että aloitukseen tää tuntuu jäävän joka vuosi. Nyt ammuttiin kerran laikkeesta. Tossa tulee. Karri! Ei oo meikäläiselle tullu vielä yhtään lintua ammuttavaksi. Käyväs tuolla jo huonosti tuolla lahekkeessa näköjään lintua. Tänä vuonna. Joo, olisiko nyt mahdollisuus? Nyt vähän näyttäis siltä, että... Ei se puottaa korkeutta. Tavi ottanut. Pääs vähän aloittua edes. Ja tulee ihan hyvin. Tulisi vaan kuville nyt. Korkeutta on vaan mahdottomasti liikaa. Kauhean kirkas ilma, niin nää lentää niin mahdottoman korkealle. Kovasti tuo puottaa korkeutta. Poikien passi. No kohta paukkuu. Mä en yrittää, mutta tää on kauhean korkea. Koko kesä on ollut niin kauheasti noita poikueita, mutta ei näitä lintuja nyt tunnu siihen nähden olla. Viime vuonna tässä oli niin kauheasti heinäsorsaa kuin olla ja voi, ja niitä ammuttiinkin sitten oikein urakalla. Aha. Missä nuo ammut? Tossa. Ei oo saanut vielä mitään alas näköjään. Nyt tulee jo.
kyttäyskömmellekin nurin, niitä ei ruveta rassaa nyt. Ne vastatuuleen lentää hiljaa. No kuvat vettää niitä vähän puolueita, mutta vähän näitä on. Kyllä näitä lintuja. Edellisvuosiin verrattuna. Siellä ne ampuu uudestaan, kohta tulee jotain sieltä taas. Jaa. Tossa. Ja kolme tulee. Voi kakka. Voi kakka. Voi kakka. Voi kakka. Moi! Ollakin on pyssy tyhjä. Karri tarkkana! Ne kääntelee tossa. Onko se höntsä se yhe? Taas tulee karri. Taas tulee. Tulee tuo köyhkykin menee samaan aikaan. Kiertää meidän taakse. Ja suoraan sun laiturin nokkaan. Missä tässä se yksi ankka on? Tossa. Se on se sama, mikä meni äsken ohi. Löytyy. Kaksi kappaletta. Thank you.
kauheassa tuulessa tuota sorsanmehtuuta on päästy aloittamaan. Ja tässä on saatu 4 lintua tähän mennessä ja tuossa hienosti äsken meni, tuossa on kuvaa mulla arviolta 2 metrin päässä, niin siitä kuvaa ylitten niin heinäsorsa veti äsken, että ei siihen olisi mitenkään kerennytkään edes ampua taikka osua, että se oli niin nopea tilanne. Kommee puotos olikin. Mäpä naapurikin sorsa. Se oli päivän kuupas sitten. Elikkä tämä oli tällainen sorsastusvideo tänä vuonna. Tulos oli kaikkiaan 6 sorsaa, 3 aamusta, 3 illasta. Ja aamuset jäi vähän epäselvä, kun niitä ampuu aina minun lisäksi yksi muukin henkilö, niin kumman pudotuksesta se tippuu, että ainakin saatiin sorsa pois, että ne otti sen verran osuvasti. Ja aamupäivän lento oli tässä vuodolla, mistä alkupätkän kuvat, ja sitten tuolla takana näkyy, tuossa kohdalla näkyy tuo saari, niin sen tällä puolen olin passissa illan, niin siinä sitten sain 3 sorsaa, että osui hyvälle lentoreitti kohdalle, ja yhtä naapuriporukkaa tuossa vähän se kävi jälppimässä, että etittiin vielä muutamaa lintua pimmässä, mutta ei niitä sitten löytynyt kuitenkaan loppujen lopuksi. Että. Mutta tämä oli tällainen metsästysvideo. Seuraavaksi odotellaan sitten metsäkanalintukautta. Tulee siitä, kyyhkystyksestä tulee kooste tässä syksyn aikana vielä loppukauden jutuista. Sitten sorsajahtiin tuskin tullaan enää kuin lupamaksu 10 tälle vesistölle. Ja sitten teerestyksestä tulee videoita ja jonkinnäköinen kooste sitten syksyn aikana. Ja sitten alkaakin hirvijahit. Koirat odottaa tuolla, että nämä 20-30 helteet loppuu, että pääsisi niiden kanssa juoksenteen ja kahteen. Mutta jatketaan seuraavien videoiden merkeissä. Se on, morjes!